Bodan. Jean-Christophe Bodan. Heikkilän kääntö erinomaisesti Petmanille. Pasik mukana puolustajista. Petman tarjoilee maalille. Pasikin paikka ja siellä on! Pasik nostaa rystyltä sisään. Saipa johtaa 4-1. 9-17 kolmatta erää jäljellä. Näyttää, että Mikko Petmanin syöttö maalin edustalle kuivuu kasaan, mutta mitä vielä? Paikalle luikertelee Mark Pasik ja iskee Saipan 4-1 johtoon. Mark Pasik, joka oli Mikkelin ottelun sankareita Jukureita vastaan pelattu ottelukauden toinen maali. Saipa Niemelä yrittää purkaa, ei siinä onnistu. Syöttö viereen, mutta ei onnistu tästä jatko. Saipa lähtee alivoimalla 2-1 vastahyökkäykseen. Pasik syöttö viereen. Kuti Appelgrenilta ampuu maalin sivuverkkoon. Verkko kyllä pölähti, mutta Appelgreni kannattaa väärällä puolella ja TP seuraava. Ja Siikonen ampuu. Noa Vali pitää etukulman tukossa. Vajaa puolitoista minuuttia jäljellä. Saipa kamppailee ilman maalivahtia. Naukkarinen Ville Petman. Pasik ampuu ja ampuu maalin. Sinne menee tasoitusmaali 2-2. Saipa aivan valtava yritys. Ja sen jälkeen saa ja jauhaa ja jauhaa. Ja sitten Ville Petman siirtää Pasikille. Tämä ampuu maalille. Ja siellä on Miska Siikonen tekemässä työtä maalin edustalla. Ja ohjaa kiekon maaliin. Vieläkö tuomaristo? Joo, videolta lähdetään katsomaan, mitä siinä tapahtuu sinne Siikonen Noa Valikamppailussa. Ja puolelle puolustaja Arel tullut hyökkäyksen kärjeksi. Saa pelattua Talvitielle toiselle puolelle, joka hakee siirtoa. Ja nyt kääntää Saipa jälleen nopeasti. Mark Pesik on maalinteko paikassa. Pesik laukoo ja 1-0. 2.16 on ensimmäistä erää pelattuna. Ja Saipa iskee tämän pudotuspelisarjan ensimmäisen johtomaalin. Jotain tämän kaltaista starttia tälle ottelulle osasi odottaa eilisen kisapuiston tiistailla perusteella, mutta ei nyt ihan näin räjähtävää alkua. Mark Pesik iskee Saipan johtoon. Nene kamppailee siinä Dydasin kanssa. Dydas menettää tasapainon, rangaistusta ei tule. Maali on tyhjänä ja sinne lähtee kiekko ja lipuu sisään. Mark Pesik iskee 3-0 tyhjään rysään ja Saipa on tarrannut tiukasti kiinni tämän ottelun voittoon. Vielä ei olla jatkoerässä, mutta jatkoerä henkisempää tästä koko ajan tulee, kun kello tekee töitä. Pasik ottaa kiekon. 2 maalia tässä sarjassa iskenyt puolustaja on nyt ilmeisesti päättänyt, että tästä isketään 3. Pasik kääntää ja sitten kokeilee. Laukaus menee ohi maali ja kiekko kiertää keskialueelle. Petman Salmiselle. Salminen nopeasti kohti hyökkäysaluetta. Pasik saa kiekon haltuunsa ja kääntää eteenpäin kohti